Asut sit vittu takapuolella, jotka oikeesti sit... Ota noin jo. Perseen just keskellä meillä alueella. Ota se nyt. Onks se nyt vielä? Joo. Ai vittu! Oikeesti sulla nostaa ihan vittu. Muistat, että mä annan sun vielä vittu panna mua tolla. Se on mun paras antaa tää vittu, mä annan sulle vittu muutama ilmanlupa. No okei, no mä annan sun kanssa. Ollaan jossain vittu huosikko. Jonne. Ai jaa, okei. Hei Meidän diili. tossa sulle äijä. Tää oli meidän diili. Voinko mä kieltää sulle? Voin. Vittu se kun Jonne on tuolla. Jonne, kato siitä, että Jonne. Siis ei se nyt enää mua aina Jonne ota se. Ei se satu, kun sille ihan niinku vähän. Tää on parempi. Ei, tää on ihan kanssa. Onko se semmonen tiukka? Oo. Se on se homma, mikä se on varmaan toi. Näille vielä jos tänne päästä vittu sille, se näkyy. Niin, kameraan se perse. On se näköjään saanutkin jo ainakin yhden viisi. Mä sain viimeksi vittu. Niin, tonne tässä. Ei siis ei oo mikään semmonen. Vaan siis sä oot saanut tämmösen raipaan. Mitä helvettiä? No niin ole. Mitä pelleille täällä? Nyt on! No niin. Ei se aukea mitään. Ai vittu. Oi. Ai! Se on liian hiljainen. Mutta en mä vittu täysin vittu voi tällä lyödä. No antaa uusi. Hirveä, se on paljon kovempaa vittu. No niin, sitä suuremmin jo sanoit että kato harjoitusiski, kun sä mäkistä. Joo, siitä 60. Mitä sä huutelet? Sulle ei välissä anne, toinen taas koppalle. Mä oon sanonut, että sä olit kolme. Anne tuo haluatko nähdä mun perseen? Mulla on musta. No halutaan nähdä, että sä oot aina. Käy tälleen, täysin perään. Mulla on oikeesti. Joo, anna. Mä annan tästä tasaiselta. Tasaiselta ilman lataamista. Sä panit jo mulla yhden. Niin yhden, sä panit kaksi. No ootko nähtää mun perseen? Haloo. Niin. Nähdään. Ei se ole mitään jälkeä. Eikö? Ei oo mitään. Mikä tuo musta jälki? Ei oo. Mitä se musta jälki siis on? Ei oo mitään mustaa. Oha. Ja mä veikkaan mun vittu perse näyttää vähän kärtyneemmältä kuin sun. Ei Mitä järkeä sinne ei varmasti. No okei, tehdään tälleen. Otetaan uusi. Jokaisen perseeseen niin pannaan yhden. Sekin jätkä lähtee mukaan. Niin, ja siis koska mä saan jo pari ylimääräistä. Ei mitään tommosta, vaan sullekin laitetaan sillä. Okei. Ai niin. Mäkin on viinästä. Oot sä tommosta? Ei. Se on siinä. Kato, tehdään näin. Rynty antaa täysin. Joo, mä annan täysin molemmalle. Mä annan täysin molemmalle. Ootte menee silleen. Jos sanat mulle, niin sanat mulle, ja mä annan sit sulle. Jos mä annan sulle, niin mä sammun. Jos sanat mulle, niin mä annan sit sulle. Ei. Ai jaa. Eikö se ole ihan Häh? Hei, tuo mulle skaale siitä takapenkiltä. Eikö se ole ihan Jonne? Ketä? Vittu, kun tiedät, sä saatana vieläkin vittu kuumottaa takapuolella. Kato tätä mun perse. Ketä? Kato mun perse. jälkeä siitä. Eikö? Ei. Ringit paistaa. Ei oo mitään jälkeä. Täällä on musta. Ei oo mitään jälkeä. Pieni Siro pylly. Ei oo mitään jälkeä. Täällä on ollut musta. Oi, suotana. Oi,